Jidlitski ei ole kyllä paljon tässä esillä ollut, eikä ole nytkään, vaan syöttää aivan minne sattuu. Sitten pääsee Hagman 2-1 Suomelle. Niklas Hagman, mikä on Niken ratkaisu? Ja Nikke lyö kiekon häkkyyn! Sieltä tulee jälleen ensin Marek Jidlitskin aivan käsittämätön harhailu. Ja Niklas Hagman iskee sieltä kuin raketti ja iskee Suomen